No niin, muista kaikille Netusta Orpsia tässä, mitä kysyitte silloin viime videossa. Jonni, pistä intro, nyt! Oota. En mä vielä pelissä. Kun tuot pelin, niin pistä intro pyörimään. Ja... joo. Joo, pistä vasta pyöreissä se intro sitten. Joko sulla räkki käy? Joko pitää pyörii? No niin, se on Joni ja Tomi. Kato mua. Moi! Moi moi moi! Asuuko biitti? Joo. Asuuko se biitti? Asu. Oli vitu sairas. Se oli tuosta nyt sen rulta. Ei. Kyllä. Osuu! Miten sä teet? Toi on vitu sairasta. Siinä on hyvänä Miten sä pystyt aina noihin sun ihmejuttuihin? No mä en tiedä. Tää on silleen mulle ihan niinku luonnollista niinku periaatteessa. Mut mulla on taktiikka meille tähän ehtii pistolle. Hei mistä yhdestä uudelleen nyt vittu? Osta Mä tuplaperiaatteet. oon täällä 30 sekuntia ollut tulossa takaisin. Missä sä olet? Tätä YouTubeen niin ilman mitään edittejä tai mitään, niin se on vaan niinku... Tietenkään. Se on niinku silleen, että pelailua ja musiikin kuuntelu. Mä pistän tähän niinku pikku odotuspiisin, osa kun sä oot yksi, tulossa osa tänne. Sä oot tulossa, niin mä pistän pikku odotuspiisin. Hei, pääsinkö mä sinne? No niin. Tää on mun tekemä biitti. Hei. Kyllä, se on minä. Mitä sillä tapaa? Vittu sotaa. Mulla on ollut- Terroristit vastaan counter-terroristit. Mulla on niinku vittu, että yhdistetään uudelleen pelihaku ylipäätänsä. Tää on niinku aivan... Pistä, Mikä tässä pistä punaista ruksia. Ei mä pistä. Mä kyllä haluan vielä pelaa vielä tänään kunnolla. Mulla pitää kyllä sammuttaa ja niinku ladata uudelleen tää peli. Tehdään sun kauan. No ei tässä kauaa kun mulla tää uusi kone GBL, mitä mä näen, se on niinku juhannuksen aikana. Siinä on se GBU 2, niin. Siis on mulla on tässä emotsykin kiinni. Mulla ei oo, emokummuppelä ei toimi nää pelit ei toimi tässä ihmeessä sekin. No niin, se voi olla kyllä. Sehän voi olla ihan niinku molemmilla vaan. Missä perkele? Missä sä oot? No mä oon tulossa perkele. Vittu, minä yksin tällä Mulla on siis tää uusi Intelin emolevy ja sitten löytyy GeForce, tää näyttis tästä kunnolla. Pelaa yksin! Mitä helvettiä? Minä tulen. Tulee! Mä käyn hakkeen kiistäkin tässä samaa. Mulle ei oo yhtään. Ja mä käyn jotain juomaan, varmaan kyllä meistä. Pakko hakea kyllä. YouTube taas tässä on pikku takuu. Tästä noin. No niin, mitäs sulla on oikein mennyt täällä? No. Vittu vähän nussin noita tossa äsken ja sitten pistin vähän persereikkaan vittu sitä yhtä ja sitten sulla. Kunnolla niinku ihan oikein voitollakin ollut täällä. Sehän on mukava. Mä ton ranking pikkuhiljaa jos olisi vähän korkeammalle, niin sitä tässä yritän. Noniin! Noniin! Sunu! Ai, melkein vittu jätkä pelkäsi hiffasta on biiti jo tahti. Mut mulla on... muuten mitä? Mun kutittaa vähän puureikää. Ei. No vittu, tuo on kyllä silleen aika auki. Kunnon passobiisi vittu. Missä tämmöset passot oot saanut? Onks jotkut uudet?
kajarit. Mä oon saanut tuolta mutsilta. Ihan vaan mutsilta on saanut. Vittu mä nussin toi yhden, mitä helvettiä? Joten mä tuun täältä toisesta mutkasta. Mut joo mutsilta mä sain nää jouluarit nää vassut. Onks tää Furrow-biisi? Onks tää Furrow-biisi? Mikä? Fortnite-biisi toi. Osuin. Mä osuin tohon. Ja mutta tuolta mutsilta mä saan nää joululahjaksi mä sain niinku siskon kaa yhteiseksi nää, mut mä oon käyttänyt näitä nyt enemmän. Mä voin vaihtaa tältä biisiä, mitäs mulla löytyis täältä vaikka esimerkiksi. Sulla on vähän jotain semmoista vähän säväleitä biisiä. Mä ostan tästä vielä kypärän tällä lukolla. Semmoista... Joo. Tää on Syöks tämmönen vähän niinku meksikolaista biisiä käy? Juu. Tää on Fortnite-biisi. Joo, no yleensä mä oon kuunnellut vaan tällaista listaa. Ei perkele, toi antoi kyllä turpiin mulle. Soimaan nyt toi biisi. Äijin perkele loppu akku tosta puhelimesta, jos laittaa noi biisit perkele. Arvaa mitä? No mä laitan kohta vittu. Arvaa mitä yksi päivä tapahtuu. No. Onks tää hyvä ase muuten? Mä en oo ikin vielä testannut. Tiedätkö muuten, kerran oli ulkona, et ikinä ollut mitään. No, mitä? Tapahtuuks mitään edes? No mitä tapahtuu? Tapahtuuks mitään edes? On vittu hiljaa hetki. Yskällä. Yskällä hetki sitten oli mulla. Joo. Mulla on todella kusirttikaan. Täppi perkele. Missä on vika? Ui! Vittu sut nollattiin. Jäbä hei! Hei, sä kyllä pystyt ostamaan muitakin aseita. Katsotaan samaa aina. Mut mä tykkään tästä, mä oon aika hyvä tää. Mäkin otan tällä. Mä ehkä kokeilen nyt kyllä haulikkoa. Pitkästä aikaa mennä viikkoa pelannut haulikkoa ollenkaan. Sit kun sä pelaat aina haulikolla, niin kannattaa siitä, että se on vähän lähempänä. Tonne ei kannata mennä. Tonne, sinne kannattaa mennä silloin aina. Vähän lähempänä vihallista. Mä voin valottaa yli. Noin. Tää haulikko on muuten ylivoimainen. Varsinkin kun sä pääset Se on tuolla! vihun niskan päälle kun pääsee, niin... Mahtava juttu. Sit sä vaan vittu tappaa niitä. Onks sulla jo se pyörä, kun sit päästäis kylälle vittu takaisin? Se on vähän perseestä, kun mun Jopo ei enää sitä kunnollista tarakkaa kiinni. Ois silleen kiva. No, iskäsin on kyllä, että siihen pitäis tulla ne uudet ne rattaat, tai nyt mikä sit hajossa. Mikä sulla oli edes rikki siinä? Eikö sulla ollut etukumipuhki vai? Mä vähän poltin sillä nakkia. Kun sä tuut etteen aina. Missä on vihollinen? Siinä, se levitti! Ai perse! Isi tein vittu kunnolla. Melkein vittu, lähellä. Ja mutta ois siellä kyllä kiva käydä, että päästäis niinku pyörällä kylälle. Ja sitten päästät niinku pizzalle kunnolla. Vähän vituttaa aina noita vittu kuiteista. Niin. Ootko muuten maistanut sitä uutta Megistä? Mä en saa vielä ostaa Megistä jos. No eiks sun porukat antaa? Ei mulla oo lupia. No ei mulla oo lupia ostaa vielä Megistä. Mun porukat antaa. Ai antaa. Miten? Tiiä. Varmaan mä oon sillä sen verran kypsä, et... Tiedätkö? No, ne sanoo, että mä niinku omistan toista voisin ostaa. Mä lensin niinku koulustakin silloin pihalla. Niin et en mä oo vielä saanut. Joo. Ite sai jo Amiskan kakosella, niin sai ostaa jo. No ei, siis mut tuolla armeijassa mä join pari Megistä silleen. No kyllä saa silleen vähän niinku... Mulla tuli vähän outo olo, mulla niinku muna meni kovaksi koko ajan. Mä en niinku semmonen... Joo, niin mä kuullut, että paljon porukalla on ollut sitä just että niinku tulee seisokki. Mikä? Seisokki. Tiedätkö se mitä se tarkoittaa?
En mä kyllä tii. Vittu, muna on vittu saatana. Ai perkule! Muna on niin vitun kovana vittu, että ihan vittu paneetta. Vittu yskä ollut tehdä mulla ainakin jollain Yskää silleen. Ai vielä ymmärrä, että miten se lähtis tolleen pois tuo yskä. Mä jään tänne ylös kyllä tällä kertaa. Et jos vihdoin tulisi tosta alata, niin mulla on niinku ylilyöntiasema täällä ylhäällä. Mulla on niinku skopeekin on päällä tällä aseella. Tällä pystyy skopeella päällä. Tää on niinku sen verran OP kyllä ainakin mun mielestä. Missä vihollinen? Tiiä! Ampuu! Auta se! Auta! Missä se on se vihollinen? Vittu istu saatana! Mites tällä ampui sillä oli haulikko kädessä, niin mulle sarjatulta? Sillä on semmonen second rifle. Niinkö toinen rifle. Toinen ase. Onko se päivitys niinku tullut jo? Kun Forttiinhan tuli, että voi niinku olla ainakin 3 asetta invissä, niin... Mites se tässä niinku edes auset invi? Se on silleen yleensä, että... Jos sä... Tää on mun vuosi. Okei, yks on heikko. Muuten YouTube, onko teillä mitään semmoista... Haluaisitteko te vaikka vähän freestylea? Joni on hyvä siinä. Joni aina vetelee freestylea kun on... Ui. Mitä Tiedätkö mitä aina sanotaan kun tolleen tekee? Kobe! Mikä? Kobe! Tiedätkö se kovipalloilija? Vittu sehän oli keulinut Inseralla maailmanennätyksen. Keulia ympäri ja kuoli. Ei vittu kun hän on tuolla. No, mä tiesin et se on tossa. Mä en oo niinku silleen urheilullinen. Mä tiesin et se on tossa. Miten sä tiennyt et se on tossa? Miten sä tiennyt et se vihu oli tossa? Kuuntele! Miten sä tiennyt, mä tiesin et se vihu on tossa. Mä tiesin et se vihu on tossa. Miten sä et mukaan tiennyt et se vihu on tossa? Silloin ne juoksukisat, koulujen väliset juoksukisat. Niin mut en mä kyllä sen jälkeen niinku... Ei mua kyllä silleen kiinnosta, ei mua silleen edes kiinnosta niin. Joo no mä en oo niinku kyllä sen jälkeen niinku edes voittanut mitään kisoja. Ei mua kiinnosta. Se on ollut niinku aika lailla ainut vaan. Mitä vittua sä teet? Mikä, oot sä voittanut vielä kisoja? Mua jätä peliä. Vittu kun mulla toi vittu nettikin jäätä. Mutta oot sä voittanut nyt enää mitään kisoja? Mä en oo niinku se yläasteen jälkeen jälkeen kyllä voittanut. Peli nyt, niin mä nyt juttelen sulle tässä tälleen. Mun peli ei toimi enää. Apua. Kuuletko nää? Kuuletko? En. Mulla jääty se peli nyt. Mistä sä voit tietää kuulenko mä vai enkä mä kuulu? Sä puhut tuolla. Mulla jääty tää peli nyt. Saatana! Hei! CS-säkö te Musta näyttö! Musta näyttö! Musta näyttö! Tää lagaa tälleen kunnolla vittu, mä en ymmärrä mikä tässä niinku oikein edes on. Mulla jääty peli. No mä hoidan tän niitä. Mä halusin lopettaa videonkin, mutta mä en pysty. No pitäisikö tää lopettaa tää video sitten? No voimme pysty lopettaa. Vittu, mutta ihan just vittu Tyson Furyks. Kuulitko? Minä? Joo. No niin, lopetetaan se video sitten kunnolla. Puhukin samalla, jos mä saan Jousa Herrin, niin jatkakaa vielä Niemen tuolta. Okei. Kiitos kun katsoitte. Tervetuloa. Joni. Osaat sä Kiitos kun katsoitte. Tervetuloa. Joni. Noniin. Kuuletko nää? Noniin. Noniin. Täällä mä vaan heduttelen. Lopetetaan video. Kiitos kun katsoitte. Tervetuloa. Osaat sä että vittu lopetuksen? Joni. Mä kyllä muistan. Voittoroundi. Noniin Joni. Kiitos kun katsoitte videon ja... Missä sä oot? Mä täällä voitan roundeja vaan. Kiitos kun katsoitte ja pistäkää tykkäystä sitten ja... Noniin, kiitos kun katsoitte. Ei sun pidä sanoa Pistäkää tykkäystä, kommenttia. Ei sun pidä sanoa No kyllä mäkin voin sanoa, jos mä haluan. Ei tää vaan pelkästään sun kanavat.
No niin, hävisin vittu. Toi vittu noskittaa musta nipul pää. Mä haluan tallentaa tän videon nyt nopee. Kyllä sä lopet.